Arvoisa keskustakansa, edesmennyt kansanedustaja, keskustanaisten puheenjohtaja Susanna Haapoja tapasi aina sanoa, että kaikista politiikan lohkoista vaikeinta politiikkaa on kunnallispolitiikka. Sillä siinä joutuu aina katsomaan omassa arjessaan silmästä silmään omien päätöksiensä vaikutuksia. Syksyllä on kuntavaalit, arvoisat keskustalaiset, ja ne kuntavaalit meidän on voitettava. Meidän on valittava keskustan puheenjohtajaksi paikallispolitiikan asiantuntija. Esitän keskustan puheenjohtajaksi kansanedustaja yhteiskuntatieteen maisteri Tuomo Puumalaa. Hyvät keskustalaiset, 1956 Urho Kekkonen jätti Maalaisliiton eduskuntaryhmälle poliittisen testamenttinsa. Pitäkää järjestökone kunnossa, olkaa yhtenäisiä, älkää riidelkö ja ennen kaikkea muistakaa köyhän kansan asia. Keskustan on oltava heikompien puolella. Keskusta on köyhiä, sairaita ja väsyneitä varten. Keskustan ei ikinä pidä olla menestyjien hännistelijä. Tähän maahan riittää yksi kokoomus, mutta ilman vahvaa keskustaa Suomi ei pärjää. Me nuoret olemme valmiita jatkamaan Kyösti Kallion, Urho Kekkosen, Matti Vanhasen ja monien muiden viitoittamalla polulla. Meidän on uudesta luotava tälle puolueelle ohjelma. Meidän on uudesta luotava keskusta. Meidän on uudesta luotava maa. Teimme kuiskintaa jylvien järvien loistintaa. Meidäntä mainetta mainivat nuo koskien ääryn ja sukkea suor. Nostaiko rintasi maauskovuus, kannuta taika ja vannollisuus. Maamies muista, mis onnesi on, siinesi rikkaus riippumaton. Kainuun kansa harkasi yö, missä on ryhtisi kunnia työ. Keskusta tulee takaisin.